Hei taas! Ja tosiaan mä kuvaan nyt videota. Tää on Strawberry täällä. Ja koska Esittele itses. mä oon Strawberry. Eli, Ja kaikki tietääkin mut, mä oon tietenkin JPTJ, koska tää on mun kanava. eli siis eli siis tää on siis mun kanavan nimi on. Mulla on mun kanava. Menkää kattoo mun nykyinen kanava, jos kirjoitatte elämää sellainen viiva, sellainen tällainen. Joo. Tai niinku tällainen viiva ja sitten läksyjen teko. Niin, ja siis mun kanavan nimi on Chocolate TV, mutta siis mulla on vielä yksi kanava ja se on Strawberry. Mulla ei ole TV. mitään tällaisia viivoja mun kanavalla. Kaikki tietää. Ja niin, ja tosiaan tämän videon idea on se, että mä kerron kaikille, jotka eivät osaa sanoa mun kanavaa, että mikä se on. Se on siis JPTJ. Eikä Jippiä. P I T I ja J E E. Eikä yhden. JPTJ, vaan siinä on JPT väli J. Jos mä muistan oikein. Joo, kyllä vain. Ja niin, ei jippiä, eikä mikään sellainen, vaan jipitie, muistakaa. Tää oli nyt VNtä info, eli mikä on mun nimi.